Morjens. Tällä kertaa lähdetään seikkailemaan Repoveden kansallispuistoon. Täällä viivytään 5 päivää, jonka aikana käydään kaikki oleelliset paikat ja nähtävyydet katsomassa ja patikoidaan ahkerasti. Vastapainoksi tietenkin levätään hyvin. Nukutaan ylipitkiä yöunia ja syödään hyvin ja ihaillaan tietenkin tätä komeata luontoa. Niin että tervetuloa mukaan! Nyt ollaan tässä Lapinsalmen P-paikalla ja tästä lähdetään liikkeelle kohti lossia, jolla mennään tosta yli tänne Mäkijänniemeen. Siitä tätä reittiä pitkin joko Talakseen tai Lojukoskelle. Jompikumpi on tämän päivän kohde vähän fiiliksen mukaan. Eiköhän lähetä sitten tonne poluille. Tänään on todella lämmin päivä. Lämpötila on lähes hellen lukemissa ja mä hikoilin jo pelkästään siitä, kun mä pidän tätä rinkkaa selässä. Mut joo, aurinko laskee vasta joskus 9:30 jälkeen illalla, eli päivän valo riittää pitkälle iltaa ja voi sitten jättää sitä kävelyä sinne iltaakin kohden, jolloin on vähän viileämpää, jos ihan mahdottomaksi menee tää päivässä aikaan patikointi. Nyt tullaan tähän lossille. Mitenköhän se tällainen systeemi toimii sitten? Jaas, täällä on ohjeet. Kas se on ihan itse sitten kiskottava, kun ei mitään henkilökuntaa näy. Se olikin kovaa hommaa, mutta pääsin toiselle rannalle. Etenkin toi lossin kiskominen tuolta niin kuin rannalta käsin takassa oli aika työlästä, että se oli jostain syystä paljon raskaampaa siinä kuin mitä sitten tuolla lossin kyydissä seistessä. Tultiin tämän päivän määränpää Lojukoskelle. Mä tein leirini tänne syrjämmälle, tänne mettään. Se on tämmösen mäen päällä. Ihan suojaisi paikka kyllä sieltä, korkeita puita tässä. Joo, on oikein tämmönen leuto ja lämmin keli, ei pahemmin tuule eikä mitään, että sen puolesta ainakin yöllä varmaan nukkuu ihan hyvin. Näin. Mä lähden vielä tonne tulipaikalle tekemään ruokaa ja hetkeksi istumaan siihen, niin sitten nukkumaan. Huomenta päivää. Aamupalaksi olisi pannullinen kahvia ja reilusti kaurapuuroa.
Joo, nyt on aamutoimet tehty ja mä jätän leirini tänne mettään ja isot kamat tohon ja mulla on mukana vaan jotakin pientä tossa ja lähdetään tutkimaan semmoista paikkaa kuin Kirnuhuoko. Nyt aletaan olla ilmeisesti pelipaikoilla. Jos tänne joku polku oli, niin mä en sitä huomannut, että tulin tuosta ihan mettän läpi. No nyt löytyi hulppeita näkymää kyllä. Huhhuh. Tultiin tähän Kirnukankaalle. On se upea ja pysäyttävä maisema. Todella hieno paikka. Mut nyt kyllä maha kurnii siihen malliin, että pitää lähteä takas kohti leiripaikkaa ja syömään. Kellokin on 3 iltapäivällä jo, että tässä on aikaa kulunut ihan mukavasti tässä kuljeskellessa. Ja todella kiva on kulkea ilman rinkkaa. Mä tein tämmöstä pussipastaa, mutta mä lisäsin siihen sit noita kidneypapuja. Mulla oli niitä kuivattuna tossa mukana. Liottelin papuja ensin vähän aikaa vedessä ja lisäsin sitten noin pasta-ainekset. Annan sen hetken nyt tossa asettua ennen kuin rupeaa syömään. Eiköhän se nyt ihan kelvollista ole. Tai ainakin polttoaineeksi kelpaa, jos ei muuta. Näin se kääntyy iltaan tämäkin päivä. On ollut todella hieno, rauhallinen päivä. Mä oon nähnyt ainoastaan 2 ihmistä ja nekin meni pysähtymättä tästä ohi, että mitään ruuhkaa ei ole todellakaan ollut. Mä olin pikkusen huolissani eilen siellä lähtöpaikalla, siellä Lapinsalmella, kun joka niemessä ja notkossa oli ihmisiä ja äänet kantautui järven yli sieltä ja mä ajattelin, että nyt on kyllä aika ruuhkasta, mutta täällä on kyllä saanut olla todella rauhassa. Kolmas päivä on tässä alkamassa ja aamutoimet on jo tehty, leiri purettu, kaikki kamat on tuossa läjässä ja ihan kohta nostetaan kytkintä eteenpäin. Säätila onkin muuttunut nyt sillä tavalla tässä, että lämpötilasta on lähtenyt semmoinen 10 astetta pois ja meinaa olla vähän vilposta välillä, kun tuommoinen kylmä tuuli vielä pyyhkii tästä leiripaikan yli koko ajan. Mut joo, kävellessä se on varmasti ainakin mukavampi ja näin. Aika äkillinen muutos vaan tollailla. Lojukoski jää nyt taakse ja matka jatkuu eteenpäin. Mä huomasin tuosta polulta, että tuolla kallion seinässähän on tollainen ihan kuin luolan suuaukko. Joku tollainen syvennys se näyttäisi joka tapauksessa olevan ainakin. Minä olisin katsomaan tarkemmin. Siinä on kalliota romahtanut sillä tavalla, että se on jättänyt tommosen luolan tohon. Toi on helposti joku 6 metriä ainakin toi korkeus tonne ylös ja aika massiivinen kyllä. Thank you.
Korpit pitää kovaa mekkalaa tuolla. Niillä on luultavasti pesä tossa. Noilla vain. Nyt ollaan Mustalammin vuoren näkötornissa. Kyllähän on taas poskettoman hienot maisemat. Ei voi muuta kuin huokailla vaan. Ja näkyy pitkälle. Tuolla on toi Olhava, joka oli niin massiivinen olevinaan tuolla, niin sekin on tommonen pieni kallio tuossa isossa maisemassa, kun täältä katsoo. Huhhuh, mitkä näkymät oli tuolta Mustalammin vuodelta. Voi veljet, jäi päälle semmonen hämmästys. Se mainikö leukalattiassa vieläkin. Oli se niin upea kyllä. Ja sekin on ihmeellistä, että näin pienellä alueella on näin monta tuommoista noin jylhää näkymää. Että ei varmaan kyllä kukaan voi väittää, etteikö Repovesi olisi ansainnut kansallispuistostatustaan. Että tulipas nätti ja tämmönen tyyni, lämmin ilta, vaikkei aamulla ehkä olisi uskonut siitä kelistä päätellen, mikä silloin oli. Täällä Kuutin kanavallakaan ei ole ketään muita, että olen yksin tuolla perällä riippumattoni kanssa. Ja ehtiihän tässä tietysti vielä tulla ihmisiin mahdollisesti, mutta tuskin nyt mitään ruuhkaa ehtii kehkeytyä tänä iltana enää ainakaan. Tuolta Lojukoskelta lähdettiin ja tuota reittiä, kunnes sitten tästä haarasta käännyttiin tuonne Saarijärven suoremmalle reitille ja mentiin siitä. Ja edelleen tuolta Tolosenjärven ympäri ja sitten jatkettiin tuon Valkijärven rantapolulle, josta käännyttiin kohti Olhavaa. Sitten Olhavan vuoren yli, todella hieno paikka. Jylhät kalliot ja hieno maisema. Sitten siitä käännyttiin tänne etelään ja tultiin tuohon Olhavan laavu- ja tulipaikoille. No siinä sitten tuli juotua kaffetta ja mietittyä ja ei ollut yhtään semmoinen olo, että vielä jäisi siihen. Ja mun päätökseni sinetöi sitten se, että siinä ei ollut oikein mitään semmoista houkuttelevaa leiripaikkaakaan, niin päätin, että jatkan Kuutin kanavalle, joka olisi muuten mahdollisesti jäänyt näkemättä tällä reissulla sitten. No tänne Kuutin kanavalle tultiin tuosta tuon Mustanlammin vuoren kautta ja sieltä näkötornista ja ylipäätään siitä vuorelta oli aivan sairaan hienot näkymät. Ja siihen mennessä sitten oli jo aurinko tullut esille ja taivas kirkastunut ja näin. Että aivan mahtava kokemus oli kyllä käydä siinä. Ja nyt tosiaan sitten täällä Kuutin kanavan tässä päädyssä ollaan. Joo. Se on paljon raskaampi päivä kuin eilinen. Jaloissa tuntuu ja näin. Ja aika väsynyt tässä jo on, että kohta puoliin sitten nukkumaan. Ja eiköhän ensi yönä uni tule aika hyvin.
Nyt lähdetään itse asiassa puiston ulkopuolelle katsomaan semmoista paikkaa kuin Leppösen luola. Siellä on jonkun vanhan erakon luola, tai ainakin sen siltä nimensä saanut luola. Ja sitten siinä on kalliomaalaus. Tässä on siis tollainen alue, joka ei kuulu suojelualueeseen eikä puistoon. Niin täällä toi on ruskia salmi, niin se luola ja maalaus on jossain tuossa salmen luona. Sieltä niitä lähdetään etsimään. Mä menen tämmöistä vanhaa rantapolkua, joka on näköjään joskus ollut tällainen merkattukin reitti. Hauskasti näkyy tuolta toi Mustanlammin vuoren näkötorni. Ei ole ketään ihmisiä nyt justiin tornissa. Nyt ollaan Leppösen luolan edustalla. Tässä on tämmöinen korkea kallio, joka laskee veteen. Ja sitten tuolla on itse luola. Hyvät maisemat Leppösellä ainakin oli. Muuten en nyt menisi kehumaan hirveästi noin niin kuin majapaikkana tämmöistä kalliosyvennöstä, mutta tässä ollaan tosiaan tuommoisen lipan alla. Täällä luolan vasemmalla puolella on sitten kalliomaalausväriä. Tuossa on vaan tuommoinen punertava alue. Ja sitten siihen on ainakin joku neropatti raapustellut jotain päivämäärää vielä tuohon päälle. Mutta sitten tuossa reunassa erottuu kämmenen jälki kyllä. Toivottavasti kamera nappaa sen yhtä hyvin kuin mitä mä näen sen tästä nyt itse. Siihen on muinainen ihminen läntänyt punaisen käden jälkensä. Tuossa yläpuolella on sitten tuommoista tummempaa läikkää vielä. Nyt kun ihan maalaisjärjellä asiaa ajattelee, niin eiköhän se Leppönen kuitenkin asunut tuolla metsän suojissa jossain kodassa tai vastaavassa majoitteessa. Ja ehkä se tykkäsi istuskella tässä sitten tai jotakin ja ihmiset näki sitä tässä ja on muodostunut ajatus, että se olisi asunut tässä, mutta ei tuommoisessa tuulisessa kallion nokassa olisi mitään järkeä kyllä majailla. Huomentopäivää, 5. päivä. Ja tänäänkin on tämmönen kaunis aurinkoinen aamu. Joo, oli aika villiä menoa tuossa yöllä, kun oli tyyni ja hiljainen, rauhallinen yö.
ja kuikka huuteli sitten puolenyön aikoihin jostain tuolta kauempaa. Ja se on kyllä jylhäsi sen ääni, kun se kantautuu ja kaikuu koko maiseman yli yön hiljaisuudessa. Ja todella semmoiselta niin kuin villiltä just kuulostaa omaan korvaan, kun meillä päin ei koskaan kuule kuikkaa. Että kaakkuria kyllä. Joo, no se oli vasta alkua, että sitten näihin puihin lensi joku pöllölintu siinä yön pimeimpinä tunteina ja se huhuili tossa. Ja sitten vähän ajan päästä lähti semmoinen tilanne käyntiin, että aina siihen huhuiluun vastasi joku toinen lintu tästä suunnasta. Ja se lintu, joka vastasi siihen huhuiluun, niin se kuulosti vähän niin kuin pieni koira jotenkin haukahtelisi tai tosi erikoinen ääni, mä en tiedä onko sellaista lintua olemassakaan, mutta semmoista ääntä sieltä niin kuin kuului. Ja sitten se johti siihen, että se räksyttävä lintu ajoi sen pöllölinnun tästä pois, että mä kuulin sitten niiden loittonevat äänet, kun ne lensi peräkanaa tai jotenkin, nämä nyt siis mun kuulon perusteella nämä havainnot, että en nähnyt mitään, kun oli ihan pimein aika yöstä, muutenkaan tuolta riippumatta tarpinalta mitään näkisi. Joo, oli aika hurjaa, kun tämä tapahtui tässä ihan mun majapaikan vieressä. Ja no ja kans semmosia, että ei kyllä tuolla lähempänä kaupunkia, niin ei tämmöisiä kyllä pääse kuulemaan, että et tosi musta villin metsän ääntä kyllä noin niin kuin meikäläisen korvaan. Tässä on vielä tämä mun riippumattoni ja tämän setin kanssa mä oon nyt sitten ollut liikkeellä ja nämä yöt nukkunut tämmöisessä. Ja toi itikkaverkko vaan roikkuu turhan alhaalla, että ei se nyt ihan naamalle ole tullut, mutta siis tekee semmoisen turhan pienen umpiomaisen fiiliksen kuitenkin, kun tuossa makaa matossa ja näin. Että tuohon on siis semmoinen harjanaru tuohon itikkaverkkoon. Mä en vaan nyt sitä ottanut mukaan tälle reissulle, mutta päätin kyllä ja painoin mieleeni, että seuraaville reissuille kyllä otan. Joo, se ei yhden yön reissulla nyt niin haittaa, että toi vähän lerpattaa tuossa toi itikkaverkko, mutta nyt kun on ollut monta yötä putkeen, niin se vähän rupesi haittaamaan. No niin, sinne se jäi taakse toi mun toinenkin tukikohtapaikkani, eli Kuutin kanava. Kaikki kamat on taas selässä ja jäljellä on enää tuommoinen alle 3 kilometrin haikkaus Lapinsalmelle, mistä lähdettiin maanantaina liikkeelle. Jos tykkäsit tämmöisestä reissudokumentaatiosta, niin tilaa ihmeessä mun kanava. Näitä videoita tulee lisää ja mä teen myös varusteista ja muusta retkeilyyn liittyvästä videoita. Suuret kiitokset kaikille, ketkä jo seuraa tätä mun kanavaa. Kommentit on tervetulleita ja kysymykset jne. Hei hei Repovesi, eiköhän me joskus vielä nähdä.